No niin, veneprojekti jatkuu. Mä ajattelin, että me voitaisiin tähän videolle ottaa edellisen videon kysymyksiä tai kommentteja, mitä video alle on tullut. Elikkä jos joku miettii, että mihin mä tarvin 6. soutuvenettä, niin en mä tiedä itsekään, mutta tulipahan tehtyä. Nyt mulla on lasikutuveneitä 3, sitten on jonboatteja on nyt niinku 2. Ja sitten on periaatteessa tuokin puuvene, mikä tuolla nurkassa on. Pitäähän noita veneitä olla. Ei vaan syysin, että miksi mä tein tämän videon, niin se johtuu siitä, että YouTubessa ei ole videota, miten tehdään tämmönen vene. Niin tää on ihan sen vuoksi tehty. Ja sitten vielä joku saattaa oppia tästä itse jotakin, eli joku teistä saattaa tehdä veneen tämän videosarjan perusteella. Mä kävin hakkeen puuliimaa äsken, mä alan liimailla näitä puupalikoita yhteen. Käytetään kohta ruuveja auki ja liimataan. Otan pari kysymystä tuohon alkuun. No joku siellä kommentoi, että mitä järkeä on tehdä tämmönen, kun 200 eurolla saa ilmatäytteisiä ja kumiveneitä kaupasta. Tämmönen puuvene, kun teet koivuvanerista, niin se kestää sen ainakin 15 vuotta, vaikka ei paljon huolakkaa, sitä voi kestää 20-30 vuotta. Ja sitten ne halvemmat kumiveneet on semmosia, että ne kestää ehkä vuoden. Ne ei niinku kestä käyttöä oikeesti, eli semmoista ei kannata ostaa. Sitten joku kysyy, että voinko tehdä video, missä kalastan tästä veneestä. No totta kai. Eli tämän videosarjan ajatus on, ensin tehdään vähän niinku puuosat, sitten lyö kaikki kemikaalit ja laminoidaan ja maalataan. Ja 3. osassa lähdetään sitten kalastamaan tällä veneellä. Nyt kun sen on itse rakentanut, niin siihen voi keksiä vaikka minkälaista. Joskus mietin, että jos tekisi veneen lattia reijän, semmonen 0,5 metriä kanttiinsa, sitten alapuolelta laittaa siihen pleksin, niin siihen tulisi semmonen ruutu, mistä se näkisit suoraan tuonne veen alle. Mutta kun täällä Oulussa veet on niin tummia, niin siinä ei ole mitään järkeä. Eli se pitäisi viedä sitten Lappiin, niin sä voisit pilikkiä suoraan vaikka veneen reunasta. Ja sä näkisit, kun sun pilkki menee sinne pohjaan ja sä voisit sitten katsella mitä kaloja siellä liikkuu. Eli se olisi niinku hauska idea, mutta tummat veet, niin sit siinä ehkä ei ole mitään järkiä. Sitten joku kommentoi, että menisi myös ruumisarkkuna, jos kannen tekee. No joo, varmaan menisi. Sitten Jafo 192 pyytää taas sitten Lohjajärvelle kalaan. Katsotaan sitä myöhemmin. Lohjajärvelle on sen verran pitkä matka, että ei uskalla luvata. Ehkä joskus. Mutta nyt aletaan työstää tätä venettä ja katsotaan mitä tehdään sille seuraavaksi. Elikkä akkuporakone kätteen, ruuvaillaan vähän palikoita irti, lyö liimaa väliin ja ruuvataan takaisin. Periaatteessa nämä palikat, mitä mä nyt laitoin tonne, niin ne vois olla semmosena siellä. Ne on niinku ruuvilla kiinni, mutta se kannattaa vettää tonne väliin vielä liima ja silloin se tulee niinku parempi. Eli palikka kerrallaan käytetään irti ja liimataan. Käydään läpi tuo. Siinä nyt ei kauan mene aikaa ja aikahan on koko ajan. Sitähän tulee kyllä lisää. Ei muuta kuin aletaan hommia. Jos siellä on joku, joka miettii vielä, että kannattaako tämmöistä tehdä, niin jos osaat tehdä, niin ehdottomasti rakenna. Mutta jos et osaa, niin ei kannata tehdä. Ei mulla muuta. Nyt aletaan tekemään hommia. Liimauksiin käytetään tämmöistä polyuretaaniliimaa, eli Kaskol D4, ja liimoissahan on eri luokituksia. D4-luokitus on semmoinen, mikä kestää pitkään niin kuin vettä. Sitten D3 on semmoinen hetkeä aikaa kestää, ja D2 ja D1 on sitten semmoisia, mitä ei kannata käyttää. Ja sillä varmaan jotenkin muutakin D4-liimaa olisi, mutta otin sitten tämän, mitä keskustelufoorumeilla ihmiset suositteli ja olivat itse kokeilleet ja todenneet hyväksi. Silloin mennään tällä. Eli se D-luokitus on sitä, että mitä isompi se numero on, niin sen enemmän se kestää niin kuin vettä. Ja 4 on semmoinen korkein taso käsittääkseni. Tai ainakaan missään ei lukenut, että olisi 5 olemassa. Mutta mennään tällä ja avataan korkkia. Lyödään korkki paikalle. Se ei heti kuivaha siinä. Tämä purkki maksoi noin 17 €, siinä on 300 milliä, niin katsotaan kuinka pitkälle se riittää. Sitten täällä on tämmöisiä varoitustarroja, eli tää on tämmöistä myrkkyä. Ja mä veän tuo oven auki tuossa, niin alkaa kohta ilma vaihtua ja aletaan liimailemaan noita osia kiinni. Kumihanskat tuli, mutta mä käyn hakkeen semmoset paremmat tuolta sisältä, niin silloin ei ole kädet ihan polyyreetäni liimassa. Eli käytetään täältä näitä palikoita irti. Näitähän voisi tekovaiheessa suoraan liimailla paikalle. Mulla ei tätä liimaa ollut millä silloin. Ajattelin, että tehdään vähän niinku vaihe kerran. Sitten vaan liima tonne väliin. Eli tää on ihan fiksua käyttää hanskoja tän kanssa. Ja mielellään tämmöisessä tilassa, missä on ilmastointi. No tässä nyt ei ilmastointia ole, mutta ovet on aika auki. Pyydetään tonne vähän. Katsotaan miten se lähtee leviämään vähän tuolta sitten. Ja näillä on hyvä levittää. Nää on tämmöisiä uistinpakin, semmoisia välipaloja. Levitellään tämä tänne. Ja sitten kun sitä tulee ylimääräistä, niin ylimääräinen pyyhitään pois. 15 minuuttia tässä on aikaa ja sitten ne pitää puristaa kiinni nuo kappaleet. Eli tää on vähän tämmönen liima. Se vähän turpoaa kuivuessaan.
Pistään tuonne päätyyn vielä vähän. Sitten levitetään vielä hiukan tälle puolelle. Tämä on kyllä mielenkiintoista katsottavaa varmaan, kun levitellään liimaa tänne. Minäkin vois pistää videon poikki ja katsotaan sitten, kun nämä on liimattu, miltä se näyttää. Se istahtaa sinne ja pistään toinen palikka vielä päälle ja sitten ruuvataan sen kiinni. Ja se tulee siihen ja toinen vielä tuo. Sitten ruuvataan palikat takaisin. Sinne vaan ruuvit palikat. Tuolta näkyy, että se lähtee tursuaan tuolta välistä. Sehän ei haittaa mitään, sieltä tulee vaan, niin annetaan sen tulla sieltä. Sitten käytetään seuraava palikka auki, eli tämä. Eli mä ruuvaan sen pois, pistän liimaa ja ruuvan takas. Siinäpä ei mitään kuvattavaa, niin mä hoidan nämä hommat ja katsotaan mitä sitten tämän jälkeen. Nyt on vene liimattu ja tuolta se vähän pursua tuolta väleistä, mutta annetaan sen pursuta ja katsotaan mitä se purkki sanoo. Tässä lukee, että noin 4 tuntia pitäisi antaa kovettua siellä. Mä annan sen mennä huomiseen, kello on sen verran paljon, että tässä ei ehitä enempää tänään mitään tekemään. Niin annetaan se olla siinä ja sitten nuo ylimenevät, niin me voidaan huomenna poistaa sieltä. Ei muuta kuin annetaan sen kuivahtaa. Yö meni ja liimat on kuivunut, eli täällä sisällä nämä valumat on kovettunut. Eli tää on ihan tämmöistä melkein kivikovaa nyt. Ja kokeillaan vähän poistaa sitä tuolta pahimpia, tämmöisiä pienempiä valumia me jäämme pois, että sillä ei mitään merkitystä tässä veneessä. Niitä ei aleta hiomaan sen enempää. Mut kokeillaan tosta vähän jollakin ottaa pois Jos siellä on joku, joka haluaa viimeisen päälle tehdä venneet, niin silloin se pistää uretaaniliimaa just sen verran, mitä tarvii, että se ei tule yli. Ja sitten aina pyyhkii sen ylimääräisen. Joo. Tällä se näköjään lähtee. Pinnalta kova, mutta kuitenkaan se ei ole kovin tiivistä tavaraa. Poistaa nämä enimmät täältä ja tästä vielä otetaan ylimääräiset pois. Näin se lähtee helposti tästä ja siihen jää vähän sen tuohon. Mutta tässä on vanerissa muutenkin tämmönen pykälä. Mä hion sitä vähän, niin silloin tuokin ylimääräinen lähtee. Nyt se kato vähän tökkää tossa. Poistellaan nämä ja vähän hion noita kulumia ja sitten aletaan levittele ne lasikuijut sinne. Minä hoksasin tässä sen, että meidän ei välttämättä kannata ollenkaan laminoida lasikuitua tähän veneeseen välttämättä. Tuossa tuo puuvene, niin siihen ei ole lasikuitua käytetty ollenkaan ja se on pelannut varsin hyvin. Eli tää on ihan perinteinen jokivene, mitä nyt on tehty vuosikausia vanerista. Ja täällä on, tässä on puuta, se on lauta, ohutta lautaa. Siellä on massa tuolla välissä, millä se on liimattu ja tiivistetty. Sitten siinä on vaneri, massa tuolla saumassa. Ja tälläkin puolella ja köli. Niin tässäkään ei ole lasikuitua missään. Se on pelkästään vaan liimattu ja ruuvattu ja se pysyy sillä kasassa. Eli me ei laita tähän lasikuitua ollenkaan. Paitsi keulaan laitetaan, eli tuo missä tuo pohja nousee tuolla. Se tekee semmoisen kulmaa ylöspäin ja se ei ole yhtenäistä vaneria. Että siinä on 2 erillistä vaneria. Niin siihen vejetään semmoinen 10 senttiä leviästi. Mutta ei laita tähän polyesterihartsia. Polyesterihartsi ei vaneriveneiden kohdalla toimi, se ei toimi puulle. Eli jos sulla on perinteinen lasikuituvene, mikä on tehty lasikuijusta ja sitä polyesterihartsista, niin siihen se käy, mutta ei puuveneisiin. Eli meidän pitää käyttää epoksihartsia. Mä oon joskus ostanut tämmöstä Paklan HC-epoksia. Täällä lukee, että Paklan HC-epoksi on liuotinvapaa yleisepoksi, joka soveltuu erinomaisesti laminointiin, liimaukseen ja pinnoittamiseen. Ja Piltemassahan olisi ollut epoksihartsia. Mä kävin hakkeen sitä maali. Ostin myös lasikuitumattoa, koska tätä nyt aina menee. Se maksoi 7 € tämmönen 4 pala. Sitä voi käyttää myöskin veneen rakentamiseen, mutta nyt kun meillä on vahvikkeet tuolla nurkissa, mitkä laitettiin ja siellä on liimat ja ruuvit, niin silloin ei tarvi laittaa lasikuitua. Noiden vahvikkeiden kanssa ja liiman kanssa päästään halvemmalla ja helpommalla kuin laminoimalla lasikuitua. Tuo liimapurkki maksoi 17 €. Ruuveja nyt menee jonkun verran sinne. Mutta sitten jos aletaan vettää epoksihartsia sinne, niin se on 50 purkki. Mitä siinä olisi ollut? 1,5 kiloa. Kilohinta sillä 40 luokkaa. Sitten kun ostaa pienemmän purkin epoksihartsia, niin se maksoi kilohinta joku 70 €. Eli sillä liimatuubilla, kun ostaa polyuretaaniliimaa, niin sillä pääsee halvemmalle ja helpommalle ja nopeampaa.
Mutta jos sä mietit, että miten tämä nyt kannattaisi tehdä, jos olet kiinnostunut tekemään vanerivenne itselle, niin siellä sivustolla on linkki, mikä tuossa videon alla on. Se ei ole mikään maksettu linkki, vaan se on hyvä sivusto, mistä löytyy venerakennusohjeita. Niin siellä on selkeät ohjeet semmoisen jollan rakentamiseen, minkä mä aikoinaan tein. Ja niillä ohjeilla kun teet, niin saat hyvän veneen. Mutta me tehtiin tää vene nyt vähän eri tavalla, eli pistettiin rimat ja liimat ja ruuvit sinne nurkkiin. Niin tää on vakaa ja jäykkä. Eli lasikuitua laitetaan sen takia, että se pysyy koossa se vene. Eli nyt kun meillä on nuo rimat, niin se tavallaan voidaan välttää se lasikuituhomma ihan kokonaan. Mutta mä laitan tonne keulaan lasikuitua. Mä näytän nyt miten se tehdään. Eli käännetään vene ympäri ja aletaan laminoimaan. Pikkusen laitetaan sinne kuitua tonne, niin saa se yhtenäinen pohjalinja menemään tuosta perästä tonne keulaan asti. Pistäänpä 50 grammaa vaikka. Sitä tuli 51, 52. Tätä menee nyt sitten 104 grammaa. 102, 3 ja 4. Oi, 105. Meni vähän yli, ei se haittaa. Sitten sekoitellaan hyvin tämä. Eilen tuossa liimailin kappaleita yhteen, eli kokeilin vähän, että miten tää kestää. Kakkosia liimasin ja niistä tuli kyllä semmoiset, että niitä saa ihan huolella hakata irti, että on kyllä ihan toimiva aine. Sekoitellaan ja katsotaan mitä meillä on aikaa. Valmistaa semmonen määrä, mitä ehdit 10 minuutissa levittää. Eli tässä on kaikki mitä tarvitaan. Pensselillä otetaan tuolta epoksia, levitellään tuohon. Eli ensin pohjalle epoksi tai pölyesteri hartsi, riippuu että kumpaa ainetta ollaan käyttämässä ja mitä laminoijaa, mutta kastellaan tuo pohja ensin ennen kuin lätkitään lasikuitumattoa päälle. Täällä on nämä ruuvin kannat, niin nämähän voi kaikki täyttää myöskin epoksilla. Tällä pystyy tosiaan liimaamaan myöskin, että jos nyt ostaa tää epoksia, niin tämä käy tuonne liimaksi. Siinä on vaan tuossa polyuretaniliimassa se hyvä, että se laajenee, eli se myöskin täyttää niitä rakoja sieltä ja se vähän niinku tiivistää. Sitten levitetään tämä. Onhan tää kyllä aika kätevä. Semmonen sauma tulee siihen ja se on vähän tommonen karun näköinen, mutta ei se haittaa. Mä täyttelen tällä lopulla aineella. Täällä on tämmösiä oksankoloja, ruuvireikiä, niin vedetään tänne. Jos ostaa koivuvaneria, niin se on yleensä laadukkaampaa, mutta katsotaan kuinka pitkä ikäinen vene tässä tulee. Tämä saattaa hiukan valua täältä, jos siinä on liikaa tavaraa, niin sitä voi muutama kerran pyyhkäistä, mutta sehän alkaa kohta kovettua ja sitten se ei enää valuukaan sen jälkeen. Joo, semmonen. Katsotaan mitä sitä tulee. Purkki on tyhjä. Mä rakentelin tämmöisiä palikoita eilen, eli tässä nyt on kuluman rima, samalla kuin tuossa venneen kulumauksa, sitten siellä on vanerit ja ruuvit. Sitä mietitään, että no paljonko tuo liima kestää, onko se kestävä, jos on pelkällä liimalla ja ruuveilla kiinni. No katsotaan, tässä on semmonen palikka. Lyödään tuohon ruuvipenkkiin kiinni ja aletaan vääntämään. Tämmöisiä vääntöjähän ei vesillä sitten tuu, jos me souvetaan kevyesti venneellä. Siellä on pitkät reunat ja paljon liimaa ja paljon ruuveja, niin samanlaista vääntöä siihen ei tule. Mutta katsotaan, jos me lähdetään tästä nostaa, niin lähteekö se irti liimauksista vai mikä tässä menee rikki. Eli tämmöisellä testeillä pystyy vähän kokeilemaan, että paljonko se kestää ja tarviiko tänne laittaa enää lasikuitua lisäksi. Jos tästä lähdetään nostamaan, niin se hajoaa tuon vanerin näköjään ensimmäisenä. Se nyt ei varsinaisesti yllätä, että havuvaneri menee ensimmäisenä rikki, mutta kokeillaan vielä. Joo, napsattaa vaneri poikki. Ja kokeillaan vielä tämmöisellä jousivaakalla. No ainakin 12. Sitten tässä on vielä digivaaka. 30 kiloa, 31, 33. Sinne oli laitettu vähän vähemmän liimaa. Heti kun ei ole kunnolla liimautunut, niin se on heikompi. Kyllä mä sanoisin, että ihan hyvä vene. Siinäkin meni vaneri poikki. Testin lopputulos. Kolmiorimaa, liima, ruuvit riittää. Lasikuitua ei tarvita. Eli pääset paljon helpommalla, kun teet ilman lasikuitua. Mutta jos teet semmoisen veneen, missä on pyöreät muodot,
niin siinä on lähes mahdotonta tehdä semmoista kulmalistaa. Siksi siinä ei käytetty sitä kolmiorimaa, vaan sinne laitettiin lasikuitu. Et se on valintoja. Mut nyt odotetaan, että epoksit kuivuu ja sitten aletaan maalailemaan seuraavaksi. Mikäs täällä on tilanne? Se on vähän tommoista tahmeita on tuo epoksi, mutta se on kovettunut jo. Lopullinen kovuus siinä varmaan tulee niinku huomiselle. Mutta jos me jätetään se kuivumaan tältä puolelta, käännetään vene, niin mehän voidaan jo sisäpuoli maalata. Maaliksi minä valitsin alkydimaalin, eli tää on semmonen, mikä ei muodosta vedenkestävää pintaa. No onko se hyvä vai onko se huono juttu? Se on vähän niin ja näin. Jos sulla olisi tää vene meressä tai järvessä koko kesän, silloin se olisi hyvä, että sä maalaisit sen epoksimaalilla ympäri asti. Ja se muodostaa sen epoksi semmoisen kalvon, mikä ei läpäise vettä. Mutta nyt kun me käytetään sitä veessä ja otetaan pois, se pääsee aina kuivumaan, silloin me voidaan käyttää siihen semmoista maalia, mikä ei ole vesitiivis. Periaatteessa tuo ulkopuolen voisi maalata epoksimaalilla, ja silloin se vesi, mitä ulkopuolelta tulee, siellä on kuitenkin aina enemmän vettä kuin sisäpuolella, toivottavasti. Muuten se on sukellusvene, jos siellä on vettä myös sisällä. Niin sen voisi maalata epoksimaalilla tuon ulkopuolen ja sitten sisäpuolelle alkydimaali. Ja se epoksipohjamaalikin, mitä myytiin Piltemassa, niin sen päälle pitää vettää vielä toinen maali. Eli se on vain pohjamaali. Se muodostaa sen vedenpitävän kerroksen sinne. Tämä maalaaminen on semmoista hommaa, mistä minä en yhtään tykkää. Jos tämä jälki näyttää rumalta, niin se johtuu ihan sitten, mua ei kiinnosta. Vähän vaan vetää väriä siihen, niin se on hyvä. Periaatteessa voisi kokeilla maalituiskuakin, mutta kokeilla vaikka tuohon ulkopuolelle sitten. Alko tulee nopeaa valmista. Sä pitää katsoa tähän ensimmäisen kerrokseen olla vähän enemmän maalia. Ihan sen vuoksi, kun se immee juuri. Sitä pitää niinku tarjota sille. Fiksun näköinen tulee. Teepä saa katsomaan liian läheltä. Vene on sisäpuolelta maalattu ja näihin reunoihin menee maalia ja se huomaat tuo vanerikato immee tuonne, niin se aina näkyy tuo puuväri tuolta. Eli syötetään maalia sinne sen verran kun sitä menee ja sitten aletaan maalaan tuo ulkopuoli. Todennäköisesti odotellaan huomiseen, että pääsee ulkopuolta maalaamaan, niin odotan, että kaikki kunnolla kuivahtaa tässä. Täältä on maalit kuivunut, se on pari päivää nyt ollut siinä, en ole kerinyt tää tekemään. Ja nyt maalataan tämä pohja, eli vetään siihen musta. Oho, on väärä purkki. Eli sieltä löytyy musta purkki. Maalataan kompuralla. Mulla ei semmoista virallista maaliruiskua, mutta tää on semmonen lavapinnotteen maaliruisku. Eli siihen pyöritetään purkki alle ja se toimii sillä tavalla. Mutta me voidaan lykätä tämä tuonne maalipurkkiin ja maalata ihan samalla tavalla. Katsotaan, miten se onnistuu. Tulee vähän meteliä, pitää ottaa kuulusuojaa. Siitähän tuli aika nopea, aika hyvä. Tuossa kun sanoin aikaisemmin, että en tykkää maalata, niin onhan se ihan mukavaa hommaa. Ei penssille, mutta tuolla maaliruiskulla niin tulee kyllä äkkiä hyvä jälki. Tuosta vähän valluu etureunasta. Siihen meni ehkä vähän liikaa aluksi, mutta muuten näyttää kyllä hyvältä ja odotellaan, että se kuivuu. On tullut ilta ja mä katsoin, että se on vielä märkä tuo. Se on ollut varmaan semmoisen 10 tuntia siinä nyt. Ei ehkä ihan 8 tuntia. Tää on ihan kuiva, siinä on vaan vähän tämmönen kiiltävä pinta. En tiedä sitten miksi tää on kiiltävä ja se valkoinen ei. Mä ensin näitä lehtiä lähdin kokeilemaan, kun näyttää ihan märältä. Mutta on ne, kato kuivanut. Joo, siinä on ruumisarkku maalattu. Käännetään se ympäri ja tehdään siihen penkki ja laitetaan hankaimet paikalle. Kyllä tää on valmis. Mä ajattelin, että mä lähden tällä käymään vesille ja ehkä sitten jos näyttää siltä, niin maalataan tähän vielä toinen kerros valkoista. Mulla kyllä on siellä purkkimaalia vielä. Joku nimihän tuohon pitäisi laittaa. Mikään se olisi hauska nimi. Pistetään joku nimi siihen, mutta sitten vasta siinä vaiheessa kun lähdetään vesille, niin mä näytän, että mitä mä oon siihen keksinyt. Nyt meidän pitää tehdä tähän penkit. Eli siihen tulee lauat tuolta päätystä lähtee ja tulee tänne asti. Ja katsotaanpa mitä lautaa mulla tuossa olisi. Siinä voisi olla ihan hyvä lauta, eli tehtiin uudet teranssit ja nämä joutaa nyt niinku hävittää tästä. Ja tuossa on kokonaisia lautoja, on 1, 2, 3, 4, 5 on siinä. Niitä kun laittaa katon vierekkäin, niin tuosta tulee aika hyvä penkki. Mä irrotan tästä lauat ja pätkitän ne sitten sopivaksi. Siihen tulee 3 lautaan. Sehän voisi olla siinä. Se on hyvä. Sitten meillä puuttuu enää hankaimet. Katsotaan mihin ne tulee.
Otetaan kengät pois, kun astutaan veneeseen. Tässä on minun paikka. Sitä pitää tämmöisellä veneessä istua suurin piirtein keskellä. Voi sitä istua reunassakin. Liekköneen sitä nauraa. Sääskiä on, mutta kokeillaan, missä voisi olla hyvä hankainen sijainti. Lokaatio. Se voisi olla tässä. Nämä on vähän pitkät airot tässä. Mä teen tähän veneeseen vielä uudet airot ennen kuin lähdetään kalalle. Siitä nyt ei tarvitse videota tehdä, siitä on tehty video, se löytyy tuolta linkeistä, airon valmistusvideo. Eli tehdään tähän ihan uudet airot, mutta paikkahan meidän pitää katsoa, mihin ne tulee. Aika lyhyet airot tulee kyllä. Tai siis tämä osa, mikä on veneen sisäpuolella. Se joko reilu 40 senttiä. Näissäkin on varmaan, mitä siinä on, varmaan 60 senttiä. Mutta se sijainti, voisiko se olla tuossa? Eihän sillä mitään väliä, että tämähän ei soutuvene ole semmonen, millä kierrettäisiin kato isoja vesialueita. Pienempiä lampia kun kierretään, niin siinä pitää päästä soutamaan, mutta ei mitenkään kovin nopeasti tarvi. Että vähän niin kuin siihen pitää suhteuttaa tämä. Jos mä laitan tuohon yhdellä ruuvilla kiinni sen hankaimen, sitten mä käyn vähän soutamassa sitä. Mä siirrän tarvittaessa sitä vähän sen mukaan, miten kannattaa tehdä. Ja sitten mä laitan tän vielä niin kuin ulkopuolelle. Me saadaan vähän enemmän leveyttä tähän ja se tulisi varmaan tuohon. Pitää tehdä ne airot ja käydä vähän kokeilee. Vedetään nyt kahdella ja se haittaa, vaikka tulee muutama ruuvireikä tonne. Nyt siinä tuli jo katon leveyttä heti. Mitä siinä on? 5 senttiä. Eli 5 senttiä pidemmäksi saa tämän sisäossujen, kun pistää ulkopuolelle. Joissakin lohivenneissä, kun ne on oikein kappeita, niin niissä ne tekee saman jutun. Kyllä se voisi olla tuossa. Tääkin mittanahan, niin saadaan toinen sama kohta. Tämä näyttää vähän koomiselta, kun nämä on täällä niin takana nämä hankaimet. Mutta kun ei tämä venekään ole kovin pitkä, niin on pakko olla aika täällä. Että jos mä istun tossa ja tietenkin jos joku pikkupoika soutas, niin pitäisi olla lähempänä. Itsellä kuitenkin kädet vähän niin kuin liikkuu tällä tavalla. On sitä etäisyyttä kuitenkin. Paljonko tuolta on tuohon reunaan? 62 senttiä tasan. Se on silloin tuossa. Joo, kyllä näilläkin voi soutaa. Menee vähän limittäin nuo kädet. Joo, vene on valmis. Seuraavassa videossa, mikä tulee torstaina, me lähdetään vesille, eli silloin kokeillaan, että miten tää toimii. Ja otetaan virvelit mukaan ja mä laitan vielä vapaat elineet ehkä tähän johonkin. Airot pitää vielä rakentaa, mutta sen minä osaan tehdä. Ja eipä tässä mitään muuta, kun lähdetään kalalle. Palataan ensi kerralla seuraavilla videoilla. Kiitoksia ja moi moi!